Tää on tuolla on talon alla Salo ja pumput. Ja tässä on niiden pumppujen tarkastuskaivon kansi, joka on joskus revitty irti ja sieltä tulee kova haju, kellerin haju tähän rappukäytävään, niin nyt siihen tehdään kokonaan uusi kansi, joka on avattava. Ja nyt Rapailla on tehnyt tässä jo kehysvalun, koska toi vanha reuna on niin rosoinen ja vino, niin tehdään siihen pohja, johon me saadaan siirryttyä kaivon kansi, joka tehdään paksusta filmivanerilevystä, joka on itse asiassa sellaista veden kestävää puuta. Ja nyt tässä on tehty valu ja nyt on muutama tunti odotettu ja tehdään vielä tuohon noin kulmapalat, mitkä oli meidän kannantintukia tai linjatukia, niin tehdään niiden kohdalle niin noin vielä pieni täyttö. Ja sitten saadaan jossain vaiheessa liimattua sen tulevan kannen kehikko, joka sitten on se, joka jää siihen pysyvästi ja sitten kansi tulee siihen ja siihen tulee siipimutterin kiinnitykset ja jonkinlainen saran. Mutta näin tää pikkuhiljaa tässä etenee. No niin, nyt tää on tää kansi saatu loppuvaiheeseen ja nyt meillä on siellä lukon ramparuuvit ja kaikki kiinni. Ja nyt me käännetään nämä siipimutterit siihen ja saadaan lukittua se kansi paikalleen. Ja siellä on ilmatiiviste välissä ja näyttää toimii myös äänitiiviste. Ei kuulu edes ääntä. Ei kuulu edes ääntä.